This is Peter Steele, and you listen to Kauhukamut esittää elokuva-analyysinurkkaus. No ei vaiskaan, Vilihän se täällä taas. Ja tällä hetkellä olet oikeassa paikassa, jos kuulet minun ääneni, koska on elokuva-analyysinurkkauksen aika. Katsoin tuossa hiljattain yhden elokuvan, joka perustuu tositapahtumiin, ja nimi on Cocaine Bear vuodelta 2003. Mitä saadaan, kun Georgian metsässä karhu löytää kokainilastin? Tietty paha aavistamattomat turistit menevät metsään ja he takuulla yllättyvät. Elokuva perustuu tositapahtumiin ja ekaksi näytetään, kuinka kokkelipölyissä oleva heittää tavaraa pois lentokoneesta ja taitaa olla juuri sitä valkoista jauhetta, joka päättyy mustan karhun vatsalaukkuun. Kokkelipää on hyppäämässä lastin perään, mutta juuri ennen kuin hyppää, turhaan kikkailee ja lyö päänsä, että sitten kyllä sattuu Juhaa leukaan. Sen jälkeen tulee sitten saateteksti, joka on peräisin Wikipedian sivulta. Aluksi kuvittelin, että tämä on pelkkä vitsi. Elizabeth Banksin ohjaama komedia-kauhu, joka suurin piirtein sisältää tyhmiä punaneskavitsejä, huutoa, kiroilua, verta ja suolenpätkiä. Elizabeth tunnetaan teinikomedialeffoista näyttelijän sekä ohjaajana ja tuottajana, mutta nyt yrittää tehdä elokuvaa, joka perustuu tositapahtumiin, vaikka kuinka absurdilta se kuulostaa, niin se on totta. Jos dokumenttielokuvasta Cocaine Bear The Real Story. Ja kyseinen elokuva on vielä omistettu edesmenneelle Ray Lottille, joka kuoli taannoin tunnetaan elokuvista kuten Mafiavelekset, Copland ja Hannibal, jossa hän on kohtauksessa, missä paistetaan hänen aivoja, joita hän itse syö. Kyseinen herra tietty näyttelee tyyppi, joka jahtaa kokalastia, pistää pari gangsteria aseelle, samaan kansallispuistoon sattuu samalla tulemaan kaksi lasta, joka lintsaa koulusta päästäkseen maalaamaan kuvaa vesiputouksesta, rikosetsivä, joka jahtaa kyseistä huumepomoa ja tytön äidin, joka etsii tytärtään. Samalla metsässä vaani kokkelipäinen mustakarhu, joka rakastaa kokainia ja ihmislihaa raakana ainakin toista. Kyseinen elokuva ei ole mikään mestariteos, mutta kyllä se kerran läpi katsoo, vaikka ihan huvin vuoksi. Ajan vihreän tarpeeksi lyhyt ja pari nauruhörähdystä tarjoaa, mutta kauhu on vaikea löytää. Puhutaan ehkä enemmän humoristinen toimintakomedia, hieman Jurassic Park-mainen teos. 2/5. Kauhufriikit, te kyllä petytte. John B. Beavers vuodelta 2014. Edelleen jatkuu absurdiskaala, mutta nyt kyseessä ovat epäkuolleet majavat. Olen kuullut kyseistä leffasta, mutta en koskaan ole nähnyt. Voin sanoa, ettei ole mikään laatutekele, vaikka ajatus on omaperäinen. Elokuva alkaa, kun kaksi biokemian työntekijää tiputtaa autosta kolarin sattuessa biokemiallista ainetta, ja se päätyy virran mukana majavien padolle. Ja jotenkin sattumalta samaan aikaan 3 kuumaa nuorta naista ovat menossa todella syrjäiselle mökille ja uimarannan vieressä, missä on tämä mutanttimajavien pato. Myöhemmin illan mukaan liittyy tyttöjen poikaistuvat ja hauskanpito alkaa. Ensimmäinen majava hyökkää alkumetreillä nuorten kimppuun ja myöhemmin uimarannalla, missä järsitään jalkapoikki ja pian nuoret tuivat henkensä edestä mökille ja perässä tusinan verran lisää häiseviä pikkumutantteja. Mutta huumori on rutkasti, joten kauhukomedian hauska alkaa yöelämästä ja kuolemasta. Leffa on silkkaa Night of Living Dead, Evil Dead ja muiden samanlaisten leffojen epämuodostunut pikkuveli. Pistet omaperäistä ideasta, mutta toteutus on aika heikko, leffa ei kanna kovin pitkälle ja leffan ääntä oli pakko pitää pienellä, koska ne majavat pitivät niin järkyttävää ääntä. Jordan Rubin, ainoa tekemä elokuva. Leffa on jo 10 vuotta vanha, joten ei ole tullut muita elokuvia. Enkä ihmettele, miksi niin on käynyt. 2/5. Omaperäinen ideasta, pisteet. Muuten leffa oli ajan hukkaa ja tietysti en edes jaksanut katsoa leffaa loppuun. Mieluummin nukahdan kesken ja että leffan klise oli se täydellinen, jokainen, jota majava puree, muuttuu myös zombimajavaksi. Ja tietysti vertaissisäelimiä tarjolla rutkasti, mutta ei yliampuvasti.
mutta ei leffa mitään muuta oikeastaan osaa lupailla. Megan 2023. Child's Play kohtaa Annabellan tekoälynä. Hieman masentava ja harmaa elokuva aluksi nykyajasta. 9-vuotias tyttö ja orvoksi ja hänen etäinen lelusuunnittelija täti Gemma ottaa hänet asumaan luoksen. Alku ei suju hyvin ja Gemma viimeisen interaktiivinen luomus Megan räjähti kesken esityksen, joten painetta tulee joka suunnasta. Mutta kun pikkutyttö innostuu roboteista, Gemma alkaa jälleen koodata uudelleen sitä ja tällä kertaa siitä tulee täydellinen. Mutta kuten aina teknologian orjen ei kannata liikaa tuudittautua siihen, että luomukset eivät kehitä omaa mieltään. Tämä 120 senttinen silikoninen ottaa yhteyden pikkutyttöön ja heille kehittyy side niin luja, että Megan suojelee häntä vaikka pitäisi riistää henki. Mega on niin täydellinen, että se kehittää itse itsensä ja voi kontrolloida sähkölaitteita, että voisi sanoa, että nykypäivän riivaaja nukke. Alkuun aikamoista draamaa, sitten teknologiapornon vuoro ja sitten Megan alkaa lahtaa porukkaa, joka tekee väärin kädille. Naapurin koira, koulun kiusaaja, naapurin nainen ja lopulta jotka yrittävät koodata tai vahingoittaa häntä. Kyseessä on enemmän psykologinen kauhujännäri kuin gore-tekstikauhufilmi. Megan on kylmän viileä joka hetki ja äänessä paistaa autotune. Mutta kyllä voisi katsoa uudelleen ja vaikka jatko-osan, jota kantaa nimeä Megan 2.0. Hyvä elokuva, kiitos Gerald Johnstonein, että teit näin siedettävän elokuvan, mutta hänen meriteissä on myös elokuvia kuten Sav ja Kirottu. Loistava rooli tekee myös Jenna Davis, joka toimii äänenä Meganille, ja Amy Donald fyysisenä Meganina. Kyllä tietää, milloin tulee laatua ja milloin täyttä ripulipaskaa. 4/5. Mihinköhän teknologia vielä tätä karjaa vie, jos alamme kehittää sitä enemmän?